Moikka kaikki ja mukavaa joulun odotusta! Tällä videolla mä ajattelin lukea teille tällaista vanhaa mun ja Jimpan päiväkirjaa. Mä löysin tämän päiväkirjan Jimpan vanhojen tavaroiden joukosta ja mä ajattelin, että näitä voisi olla hauska lueskella ääneen. Eiköhän avata tämä päiväkirja. Eli Jimpan vihko. Nämä päiväkirjan merkinnät on siis tehty vuonna 2012. Ja ensimmäinen merkintä on 24. heinäkuuta 2012. Ratsastin klinikan pihalla kaikki askelajit läpi. Me asuttiin siis semmoisella tallilla, jonka vieressä oli klinikka ja ravirata. Niin siinä klinikan pihassa oli semmoisia ravikatoksia ja semmoinen pienen kentän kokoinen alue, missä pystyi ratsastamaan. Jimppa laukkasi tosi hyvin ja vauhti oli helppo säädellä. Vaikeaan suuntaan se nosti kerran laukan, vain 4 askelta. Ja olin tosi tyytyväinen. Sitten 25. heinäkuuta kävin ilman satulaa käyntilenkin maastossa raviradan takaa. Jimppa oli tosi kiltisti, vaikka ötökät kiusasi. 26. heinäkuuta tehtiin putkesta ja ämpäreistä este lentokentälle ja hypättiin sitä. Lentokenttä oli siis sellainen hiittisuora tai hiittirata siinä meidän lähellä. Se on semmoinen vanha lentokenttä, mihin pienkoneet on laskeutunut. Se oli ihan matala. Jimpalla riitti vauhtia, mutta se pysyi käsissä erinomaisesti. Mä muistan itse asiassa tämän kerran, kun me rakennettiin tää este siitä putkesta ja ämpäristä. Se putki oli semmonen, ehkä joku paksu, semmonen valkoinen aika pitkä putki. Ja mä muistan, kun se laitettiin siihen ämpäreitten päälle, niin se meni silleen niinku, se oli sen verran painava se putki, että se meni tälleen uun muotoon. Eli se osui niinku maahan se putki, eli se ei ollut mikään kunnon este. Sitten 27. heinäkuuta juoksutin Jimpan klinikan pihalla. Aluksi oli vähän laiska, mutta virkistyi sitten. Ei nostanut laukkaa. Aloitin ehdollistamisen naksuttimeen. Katsotaan, rupeanko sitä kuitenkaan käyttämään. Hyvä on ehkä parempi vaihtoehto. Käytin Jimpan lopuksi pesarissa ja se sai siitä palkkioksi leipää. 28. heinäkuuta oli niin kuuma, että kävin vaan taluttelemassa lentokentällä. 29. heinäkuuta yhä lämmin ja nihkeä sää. Ratsastin varmaan vain 30 minuuttia kaikki askelajit. Jimpalla olisi ollut virtaa josta enemmänkin, mutta oli niin hiostava ilma päästellä. Sitten 30. heinäkuuta Jimpan sieraimessa tuli verta. Ei käyty sitten liikuttamassa. Muuten ihan normi, lämpöä 37.9. 31. heinäkuuta käytiin lentokentällä vähän laukkaileen ja laitumen pellolla yritettiin hypätä paaleja, mutta Jimppa astui vaan päälle. Lämpö 37.2, ei verta enää. Tuo veri siellä sieraimessa oli siis auenneesta verisuonesta, varmaan niinku sen kuumuuden ja kuivuuden takia. Sitten hypättiinkin elokuuhun. Tässä on muutama päivä väliä. 6. elokuuta ratsastettiin sivuohilla klinikan pihalla kaikki askelajit. Laukassa heitti yhden pukin, avuille vähän kuuro tai ainakin hidas. Varmaan loman jälkeen virtaa. Mä veikkaan, että ei ollut loman jälkeen virtaa, vaan luultavasti satula ei sopinut. Sen takia heitti pukkia. Sitten 9. elokuuta. Käytiin sillan yli Someronkylän hiekkatiellä päästelemässä. Kotiinpäin ei pysynyt käynnissä, joten tulin alas ja talutin jonkun matkaa. Lopuksi tehtiin ympyröitä klinikan pihalla. Koko lenkki kesti 1,5 tuntia. Sitten tässä seuraavasta mä jouduin peittämään nuo nimet. Mä en tiedä, haluaako nämä henkilöt tulla nimetyksi vai ei. 10. elokuuta mun yhden opettajan koulutunti lumamaneesilla. Seurana oli joku tyttö ukolla. Tehtiin kolmikaarista kiemurauraa käynnissä ja ravissa. Jimppa peitsasi tosi paljon, eikä meinannut viitsiä ravata. Opettaja laittoi sille sivuohjat, jonka jälkeen meno oli vieläkin hitaampaa ja Jimppaa piti kääntää voimakkaasti. Mulla ei meinannut kädet pysyä rauhassa alhaalla sitten millään, etenkin kun otettiin laukkaa, niin kädet nousi koko ajan. Opettaja ehdotti kauhukahvaa rauhoittamaan käden. Siirtymisiä tulisi harjoitella paljon. Sitten 11. elokuuta ratsastettiin klinikalla, äitikin ratsasti. Tehtiin tällaista harjoitusta. En
tiedä näkyykö tässä, mutta tässä on tällainen harjoitus, jossa pitkillä sivuilla otettiin laukkaa ja sitten näillä lyhyillä sivuilla päädyissä ravia tai käyntiä. Hyvin meni. Sitten ollaankin viimeisellä sivulla. Kuten huomaatte, niin mä en kovin kauan jaksanut kirjoitella tänne mun päiväkirjaan näitä merkintöjä. 12. elokuuta, tuo on varmaan 8 eikä 9. Juoksutin klinikan pihalla, ei nostanut laukkaa. Lopuksi peruutettiin ja tehtiin ympärijuttua. Se ympäri oli siis semmonen temppu, minkä mä olin opettanut jimpalle, missä se kääntyy ympäri. Menee siis, tekee, kääntyy siis niinku itsensä ympäri. Ja jimppa teki sen tosi hyvin. Seurasi irti mua talliin. Sitten 14. elokuuta mentiin hiittiravalla lujaa. Tehtiin nopeita käännöksiä ravissa ja laukassa. Ja tykkäsin tehdä noita nopeita käännöksiä. Tuntui siltä niin kuin me oltais oltu jotain lännenratsastajia. Sen jälkeen mä en olekaan kirjoittanut tänne päiväkirjaan mitään, mutta mulla on täällä muutama merkintä sitten myöhemmiltä vuosilta, kun mä oon ottanut impan sykkeen. Mä oon tälle sivulle kerännyt impan sykkeistä tietoja silloin joskus muutamia vuosia sitten, kun me puolivakavissaan treenattiin matkaratsastusta, niin mä opettelin myös mittaamaan impan sykkeen. Matkaratsastuksessa tosiaan mitataan syke ennen ja jälkeen sen kilpailun. Ja jotta sä saat hyväksytyn tuloksen, niin kilpailun jälkeen se sykkeen pitää olla alle 64 iskua minuutissa. Eli 31.3. jonakin vuonna, tähän ei ole merkattu vuosilukua, se syke oli 30 iskua minuutissa, mutta tässä ei lue, että oliko tää lenkin jälkeen vai oliko tää vapaa. Sitten 1. huhtikuuta 16 kilsan lenkin jälkeen syke oli 46 iskua minuutissa. 5.4. 10.5 kilsan lenkin jälkeen se oli 42 iskua minuutissa. Ja sitten mä oon mitannut myös 10 minuutin palautusajan jälkeen sykkeen uudestaan ja se on ollut 34 iskua minuutissa. Sitten 23. huhtikuuta on ollut lepopäivä. Silloin mä oon mitannut leposykkeen, joka on ollut 28 iskua minuutissa. Ja 24. huhtikuuta ollaan käyty 12 kilometrin lenkki ja sen jälkeen on ollut syke 42 iskua minuutissa. Ja sit mä oon taas pitänyt 10 minuutin palautusajan ja sen jälkeen se on laskenut 36 iskuun minuutissa. Tämmösiä. Mun mielestä on ihan mukavaa, että mä oon joskus kirjoitellut tällaisia asioita ylös. Näihin on kiva palata, nää on tämmösiä pieniä aarteita ja muistoja. Tällainen pieni muisteluvideo tällä kertaa. Me nähdään taas seuraavassa videossa. Moikka!